84-28, se on jo 10 vuoden takaa Hiroshimaa yleisurheilukentällä heitettynä. Ja haluaa hänkin yleisön mukaan vähän varoa siinä, että eihän tuo GS sohi sillä ketään selän takana. No kyllä Suomessa tiedetään, että sinne ei mennä. Ja näin Dean kolmoskierrokseen heitto hänelläkin. Ja noin! Hänellä on selvästi tuo lähtöasento matalampi, mutta heitto on hyvä. No ei sittenkään, ei se 80 kanna. 78 pystynee parantamaan hieman, mutta kyllä me päälle 80 toivotaan häneltäkin tämän päivän kilpailu. Kyllä. Lopussa kun katsoo, niin ihan hirveästi ei saa nostetta tuossa lopussa, että saataisiin tuota eteenpäin energiaa suunnallaan ylöspäin, että vähän matalalla kyynärpäällä kulkee. Mutta hyvä esimerkki siitä, että uralla tosiaan, niin oliko se 2012 se ennätys vai 2010 ennätys, niin 6 vuotta peräkkäin alle 80 metriä ja edelleen heittää, ja tänä vuonna on ruvennut kulkemaan taas. Parataan noin metrillä, vajaa sen 78 metriin. Ja kuten tuossa kilpailu alkukierroksella puhetta oli, hän on kyllä nakutellut tasaisesti 4 kisaa. Sen 81-82 metriin, mutta nyt ei ole ollut vielä siellä päinkään tästä hänelle viidennen kierroksen heitto. Japanilainen viivan lähelle ja keihäs ilmaan. Katse perään ja tämä näyttää parhaimmalta heitolta, mitä häneltä on löytynyt. Ei vielä 80, mutta siirtyy kilpailussa joka tapauksessa kärkeen ja ohittaa Lassi Etelätalon. Toivottavasti tässä on nyt se riittävä ärsyke Lassille ja myöskin muille, että ruvetaan sitten persulles heittämään sitä keijasta. Edelleen matala, mutta on kuitenkin parempi ja tuloskin sen kertoo, että pystyy parantamaan. Se on 79-71, eli menee 10 sentillä Lassi Etelätalon etu. Puolelle. Kilpailu kärkeen. Japanilainen menee. Erinomaista. Kyllä tästä vielä kisa saadaan aikaiseksi. Ei vielä 80 ole nähtykään niin tiukka kilpa lähietäisyydellä, mutta nämä kaksi heittävät vielä kerran. Ja Dean haluaa yleisön mukaan ja Auri Mattilaisen yleisö myös lähtee kannustamaan japanilaista vielä viimeiseen heittoon ja päälle 80 metrin. Johtoasemahan ei ole turvallinen tällä hetkellä tietenkään, kun Etelätalolla on vielä vastausvuoro jäljellä. Ja Deanin viimeinen heitto. Noin. Kovalla vauhdilla hän viivaa lähestyy, pysyy viivan takana ja heitto kantaa, mutta ei parana ihan. Tämäkin lähentelee noin 79 metriin. Tänään päivän paras hänellä 79-81. Ja nythän saa jännätä, tuleeko Ori Mattilan ykkösheittäjä pokaali hänelle matkaan tämän kisan jälkeen vai ei. Etelätalo vastaa kohta. Joo, kyllä siinä